Ruttu, tuu tänne tulee. Ruttu koira, tuu tänne. Tule, Ruttu, tuu kattoo. Täällä on herkkua. Tule, Ruttu, tänne. Tule, mitä sä yksin siellä oot? Miksi Ruttu on yksin siellä? Niin. Laslokin on yksin täällä kuissilla. Kuuntelee radiosta rockia ja tällaisesta merkistä, JBL. Ruttu. Tule. Mikä Rutulla on nyt, kun sä tuolla yksinään haluu olla, satana? Ei se mitään. Lallo istuu kuistilla, kello on 9 illalla. Joo, äsken tehtiin pieni projektikatsaus. Mökki on remontissa. Missä Laslokin on ollut tuohon? No, se edistyy. Mutta se siitä. Kohta heittää pilve ja aurinko laskee tuolla taivaalla. Eikä näy satavan mitään. Laslo ottaa tässä vielä iltakaljaa. Ei ole naapurikaan kutsu käynyt. Naapuri kävi kyllä morjesta ja alkuillasta. Mutta Laslo ei tänään lähde, ellei tuu kutsua. Kello on mitään vielä, mutta puoleen asti on aikaa, niin kuin sanotaan. Tällas on kesälaatikko. Siellä on tonget ja kaikki löytyy. Joo, huomenna on ohjelma. Vittu, pistää koneet liikenteeseen. Etukuormaa kauhat päällä ja jos saas Laslo hajotettua vehkeet välillä. Seli. Kato, siellä on reiska, kiitos. Nyt JPL:s musiikkia ja ilta vilkalla tässä istutaan. Nyt täytyy tuo Ruttu kyllä hakea tuolta kuusselle tää sohvalla istumaan. Vaikka väkisin. Jatketaan. Siihen se Ruttu tuli ja niin. Ja pistettiin ensimmäiseksi stereot seinään kiinni. Ja oli se Ruttu siihen kaveri. Siinä sitten ja samalla mä vähän viitoin. Ei vielä lähtä sisään, kun on tässä ilta. Paras sijoitus. Lintujen laulua Rutun kanssa ja JBL. Pitäis kattaa jo pari tunnin, mutta kello on kuin 9, mitä se on. Esiintymään Radio Rock 10-vuotisjuhlista. Normi persen tai ei ole normi on, mutta ihan yksin. Simo! 20-21. Ja käsittääkseni sinne on muutama lippu vielä jäljellä, joten hoitakaa homma. Ottakaa teki sitä vappusimaa jo perjantaina, ei tarvinnä sunnuntai eikä maanantaina. Laslo on taas viisas. Laslo ei ota kuin perjantai ja lauantai väsimaa. Nyt otetaan lopettaa kuvaaminen, kun rupeaa rokkiin tulee, ettei tuli niitä varoituksia. Näin. Rupee ilta pimenemään. Jumalauta, äsken katoin sokerit, niin ette arvaa palo oli. Ne oli 2,5 ja tässä on ihan hyvä olo silti. Nyt oli pakko käydä vetää pari sämpylää, kun en oo kyllä syönnykään jumalauta. Varmaan saatana. No. 4-5 tuntia, kuka se täällä vaeltaa? Onko se Rampuri, musta murtsani vaeltaa siinä. Kattokaa siellä, aurinko laskee ja kuun sirppi sieltä tulee, ai, alienikeli. Ei pilven pilve. Ei. Mihinkä murtsani meni? Ai. Rupee ilma viilenä, kohta on pakkasta varmaan. Murtsani, Rampa, tule, mennä. Tu tän, tulee. Rampuli siellä. Mihinkä Rampo mennä? Rampo pääsee itsekin sisälle.
Rampo pääsee itse sisälle. Niin, mitä Rampo sä? Tuu tänne! Tule! Niin, musta mortsani. Oi Rampulia, mennään istua vielä. Tää yöt oluet ja sit lähdetään sisään. Kohta tulee pakkane ja kylmyys. Musiikki soi täällä, niin... Nyt täytyy sammuta. Rampo, tuu tänne, tule! Tänne! Tänne Rampo tulee, hyppää sinne. Rampuli tuli ja Laslon kanssa tähän, niin. Ai. Niin, Rampuli. Ai. Rampuli tuli siinä. Pitäisikö, ei tätä jota, Simoa jota enää tänään. Nyt loppu Simo juoni tälle päivälle. Illalle, niin. Tää on tästä vähän luonnetta. Jano juomakko olutta. Ei rampuuta, ei. Lallo ottaa vielä. Kuvaus on lopunut. Kohta olisi silloin, että kello on 10, niin Rampo kattelee siinä vahtii. Niin hyvä Rampo, näihin kuviin. Erilaista kyytiä, myös Bönnelle. Ostaa pitää paikkansa. Ammuka lämpöaste, että on saatanan kylmä. Ei, kyllä se voi muuten olla. Tuo näyttää tollasta. Tää millä kuvoin näytti 4 astetta, eli samoin. Rampon kanssa tässä vielä. Ai, tää on kiva. Musta murtsani on siinä niin Laslon Kainalossa. Pitäisikö ottaa vielä yksi luonnekalja tosta, nyt on viileänä jo. Otetaan vielä yhdet iltakaljat, kello on vittu. Mutta kellohan voi olla mitä vaan. Kello on puoli yksitoista. Apaat melkein. Radios fuck. Down. Kyllä mä saan Samsungin puolimaton. Ainakin 4-5. Rampulin kanssa ilta-auringon laskuun. Kos lentää lepakot tuolla. Tuolla jossain on ne alieni. Joo. Nyt täällä yläkerrassa. Katsokaa röllöt päälle, satana. Tullaan täällä. Oho, paskat tuli housuun justiin. Missä on kaukosäärin televisio? Tuolla, eikö digiboksin kaukosäädin. Saasko täältä kanavat näkymään? Vanhasta kuvaputki täältä vähän on pöllyä. Pitäisikö pyyhkästä muuten näyttöä jollain retillä? Tossa on joku itun paita. Pyyhkästäis vähän pöllyä. Nyt vois siivota joskus, kun ei oo kerinny. Vanha osa kuvaputki töllö. Tulee jo paita tääkin. Raavistetaan vähän, niin menee taas. Niin digiboksi. Löytyykö kanavat? Noni, kato herää se saatana. Pöllö ilmas. Nyt jotain näkyy. Mitäs tuon lämpötila? On siellä vittu ainakin tämän mittarin mukaan 9. Mitä se näyttää? Ei vittu. -9 ulkona. Voi muuten ollakin.
Täällä on ihan lämmin. Tuon mittarin, missä santuri menee, en tiedä muista jos. Kyllä siellä jumalalta pakka syvä tulossa. Siinä on Laslo viime ollut. Nyt nukkumaan. Nyt täytyy lopettaa Vilmaa mitä. Huomenna on päivuus kello, tai mitä olisi. Kello on mitä vaan, mutta olisiko 11? Että tää on ihan niinku normaali, että tässä kerki hyvin nukkua aamuun asti. Hyvää yötä kaikille näihin kuviin.